Fysioterapia on liikkeen ja kehon kanssa työskentelyä. Kuntoutus on sellainen tärkeä osa fysioterapeutin työtä. Fysioterapeutille yleensä tullaan silloin, että jos on joku kehon osa kipeä, on polvi kipeä, selkä kipeä, tai on liikkumisen tai liikkumiskyvyn kanssa jotain ongelmia. Meille tänne nuorisopsykiatriaan sitten tulee fysioterapiaan, tullaan ehkä ahdistuksen, masentuneisuuden takia. Ja me silloin niin kuin harjoitetaan sitä kehon kautta erilaisia, esimerkiksi ahdistuksen hallintaa tai sitten ryhtiin vaikuttavia juttuja tai jopa semmoiseen niin kuin aggressioharjoituksiin. Me ajatellaan täällä, että mieli ja keho on tasavertaisia ja ne mielen ongelmat tai ne mielessä olevat asiat hyvin usein vaikuttaa meidän kehoon ja me psykofysio- ja fysioterapia erikoistuneet fysioterapeutit pyritään sitä kehoa kuntouttaa, parantaa ja monta kertaa myös nuorten kanssa sitä, että oppii hyväksymään sen oman kehon semmoisena kuin on. No, fysioterapiakoulutus on ammattikorkeakoulukoulutus ja se on 3,5-vuotinen koulutus. Ja tapahtuu näissä meidän terveydenhuollon ammattikorkeakouluissa. Syventyminen tapahtuu siinä vaiheessa, kun fysioterapeutit ollaan valmistettu. Eli kaikista fysioterapeutista tulee fysioterapeutteja ja sen jälkeen lähtee se oman mielenkiinnon kautta se erikoistuminen. Eli voi olla neurologista fysioterapia, tuki- ja liikuntasairauksia, elinsairauksien fysioterapia tai sitten tätä psykofysiista fysioterapiaa. Nuoret on monta kertaa, nuoren kehityksen kuuluu se, että keho on aika suuressa muutoksessa. Tulee pituutta, sieltä muututaan lapsen kehollisuudesta kohti aikuisen kehollisuutta, niin siellä on aika paljon muutoksia, jotka nuoren pitää opetella niin kuin hyväksymään ja ymmärtämään. Ja siinä me fysioterapeutit voidaan olla tosissaan apuna. Ja niin kuin mä tuossa sanoinkin, että usein se ahdistus esimerkiksi tulee kehollisena oireena. Että voi olla, että ei pysty hengittämään tai hengitys lamautuu tai tärisyttää tai jännityttää tai levottomuutta, paniikki, niin meillä on aika paljon fysioterapeutilla erilaisia menetelmiä, joilla me voidaan nuoren kanssa yhdessä harjoitella ja pyrkiä ennaltaehkäisemään niitä ongelmia, mitä saattaa tulla. Meillä yleensä nuoret tulee lääkärin lähetteellä tai lääkärin pyynnöstä ehkä olisi se oikea sana. Mutta usein meihin ottaa yhteyttä nuoren omahoitajat osastolla tai poliklinikalla. Ja ne miettii, että olisiko jotkin fysioterapeuttiset menetelmät sitten, niin kuin auttaisiko tätä nuorta. Ja monta kertaa me ajatellaan, että tämä fysioterapia onkin semmoinen ehkä tukipalvelu siihen niin kuin omahoitajasuhteeseen. Pääsääntöisesti. Joillakin nuorilla voi olla, että se sillä hetkellä on ainoa hoito on sitten fysioterapia. Mutta monta kertaa esimerkiksi poliklinikalta niillä jatkuu ne omahoitaja tai omatyöntekijä tapaamisensa siellä ja me pyritään tukemaan sitä täällä fysioterapiassa. Kun nuori tulee ensimmäisen kerran tapaamiselle tänne, niin me aloitetaan aina alkuhaastattelulla. Me kartoitetaan, mitkä ne on ne nuoren ehkä ongelmat tai minkä takia on ajateltu, että hän tarvitsee fysioterapiaa tai hän on itse kokenut sen fysioterapian tarpeen. Me keskustellaan, me täytetään haastattelulomaketta ja sitten mä vähän ehdottelen nuorelle, että minkälaisia asioita mä voisin auttaa. Mulla käy paljon ahdistus. Nuoria, jotka kokee ahdistusta. Ja me aika paljon myös puhutaan siitä, että mulla ei ole olemassa keinoa tai temppua, jolla se ahdistuksen saisi häviämään. Vaan mä yritän nuoren kanssa oppia ymmärtää sitä ahdistusta
että kun se ahdistus tulee, niin millä tavalla me voitaisiin sitä ahdistusta helpottaa? Tai millä tavalla se ahdistus voitaisiin pitää mahdollisimman niin kuin pienenä, että se ahdistus ei mene ihan sinne äärirajoille. Ja mä jotenkin nuoren kanssa pyrin puhumaan siitä, että se ahdistus on niin kuin ehkä nuoren tapa reagoida yleensä niihin negatiivisiin asioihin. Ja sen kautta me harjoitellaan täällä tosi paljon näitä rentoutusharjoituksia, jännitysrentoutta, mielikuvaa, narratiivista. Joskus luen jonkun tarinankin nuorelle täällä. Tehdään paljon ryhtiin liikuttavia harjoituksia, jos ryhdissä on jotain. Jotkut nuoret selvästi tarvii venyttelyä ehkä enemmän. Toisten kanssa me pohditaan aggressiota, me saatetaan heitellä terapiapalloa ja tehdään ihan aukaisevia liikkeitä, että saadaan kehoa auki. Ja sitten joidenkin kanssa sitä kosketusta tämmöisen hieronta nystyräpallojen kanssa tai erilaisten kosketusterapeuttisten menetelmien kanssa. Fysioterapiassa minun mielestä auttaa se, että ollaan täällä läsnä ja koetaan se oma kehollisuus ja niin kuin opitaan hyväksymään oma keho semmoisena kuin on. Mä itse ajattelen, että meillä kaikilla on vähän niitä asioita, että me ollaan aina aivan tyytyväisiä siihen omaan kehoon. Se varmaan kuuluu nykyihmisenä olemiseen. Täällä me sitten niitä pohditaan ja siihen pyritään miettiä harjoituksia, mitkä voisi siihen auttaa. Kyllä fysioterapiassa voi puhua. Ja toki, koska me työskennellään mielen ja kehon kanssa, niin se puhuminen on yksi tapa. Tietysti me ehkä fysioterapiassa pyritään kohdentaa sitä keskustelua sitten niihin kehollisiin oireisiin. Myös se, että voi olla nuorelle aika haastavaa, että jos on aika monta ihmistä, jolle pitää puhua niistä asioista. Ja oikeastaan, mitä olen itse oppinut, niin nuori itse päättää ja määrittelee, että kenelle hän kokee hyväksi puhua ja kertoa niitä asioita. Nuoren koskettaminen hyvin paljon riippuu fysioterapeutista ja sitten fysioterapeutin ja nuoren siitä niin kuin hoitosuhteesta. Se ei välttämättä tarkoita, että fysioterapiassa kosketaan. Ja me monta kertaa saatetaan koskea jonkun välineen, esimerkiksi jonkun pallon kautta. Ulkovaatteet joutuu ottaa pois, mutta muuten me ollaan ihan niissä siviileissä, eli vaatteet päällä. Välillä voi olla, että jos me tunnetaan nuoria aika hyvin ja sillä on ryhdin kanssa joku semmoinen asia, joka pitää tarkistaa ja siihen täytyy nähdä selkäranka, niin sitten mä saatan pyytää, mutta mun historiassa on tai mun työuralla se on tapahtunut kerran. Et me ollaan näissä vaatteissa. Mitä on meillä päällä.